Moi! Tästä puheen ollen, nyt tuli semmonen video esille, että minä nautin täällä tämmöstä jäistä niinku Pepsi Maxia tai tämmöstä jäähommaa. Mä en muista kuinka tätä sanottiin, jotain niinku, mä en muista. Ice drinks, I don't know. Niin mä jään sitä nauttimaan tänne ja se pitää olla pakkasessa. Tämä tässä pitää olla pakkasessa aika iltaan saakka. Mutta joo, mennään kuvioihin ja tunnelmoihin, moikka toisella kertaa ja mä menen nauttimaan nyt.